se on silleen, että sulla ei ole asetta, mutta mulla on. No, miksi ei ole? No, koska se pärjäsit äsken paljon paremmin kuin mie. Sen takia sulla ei jätetty asetta. Ai, pärjäsinkö? Joo, sinun pitää pitkästyttää zombit kuoliaksi. Tää? Joo. No ei ole sulla ase, se on vaan bugipainet kolmiot. No, siinä sinun on se nyt. Sinä olet liitunut. No, me vaan halusin hauskuuttaa sinua. Onko mä en kyllä uskonut sun aikaa? Niitä tulee tänään koskaan asetta. No ei ne voi antaa sulle heti hyvää asetta. Älä nyt tää haastetta sitten. Puukota vaan niitä hei. Kato ensimmäinen runti, ne kuolee heti. Ensimmäistä nuolasusta. Ne tuo ottamaan tän korjaustuissa. No kato, kun yhdessä saatiin hieno ikkuna valmiiksi. Mulla on ainakin loppuun ammuksetta. Miten sulla? Ei sulla kai kauheasti. Mitkä ne on nuo, jotka tuossa nyt? Ne numerot siellä alhaalla siellä. Ai kumpi noista? Tuo 7 vai? No sekä että se toinen näyttää, että paljon sulla on siellä lippaselta ja se toinen näyttää, että paljon sulla on varaa. Okei, tulet näin ylös lähetä. Okei. No. Voi hemmetti. Mua käy päällä. Missä sä oot? Sen ylhäällä. Katso kuka tapoin 3 zombia, vaikka mulla ei ole edes saakeli ammuksia. Pitäis mun tulla jonnekin. Sä voit, jos sä haluat aivan ne hias zombia, jos sä oot tappaa. Se on aika hias. Yksinkertainen. No joo, kyllä se tuollakin kuulee. Varo, se tappaa sinut. Tähtää. En mä osaa. Muuten se tappaa minut äkkiä. Ei, ei. Räiskin. No, se ammut sitä pään irti. No, tuolla tulee lisää. Tää on hyvä harjoitusta sulle. Ei edes juokse kovin lujia. Tai ei juokse ollenkaan. Apua. No. Nyt se kuoli taas. Joo, taas. Mikä se oli? Max ammo tarkoittaa, että meillä on kaikki ammukset tullut kaikista asseista täyteen. Joten ihan hyvä diili. Oho, sehän pärjää itse ihan hyvin. Siis totta kai pärjätiin sun mitään. Ajattelitko, että mä olisin jo kuollut? Ei, mä ajattelin vaan, että se on hätää kärsimässä. Ota haulu tähän huvien urheilu. Minä pelastan sen. Nyt minä otan asetta, hoija sinä kaikki. Ei, ai, kuolin. Et sinä kuollut vielä. Enkö vielä kuollut? Ei. Nyt kuolin. No, nyt se ei kuollut, joo. No on vaikeampia kuin zombi. Eikä ole, nämä on heikkoja. No mutta kun ne tulee nopeasti ja sieltä sun täällä. No totta. Lataa ase. Tai älä lataa sitten. Mitä? Ei, mä ajattelin, että jos lataa aseen, niin sitten saan niinku parhaimman mahdollisimman hyödyn siitä. Mutta tuota, miten ladataan ase? Neliöstä painaa kyllä. No se sulla on nyt, no ei olekaan. Kyllä on vähän puhuttu. Miksi minä menin ottaa tähän aseen? Kerro mulle. En mä tiedä. Ehkä minun pitäisi alkaa käyttää tätä konaa enemmän. Saa mitään tuosta haukutusta yhtä. Kato, mä en edes kuollut. Oi hemmet, se vähän kun se tappui nyt nopeaa. Missä? No, se tulee just oikealta, siinä just. Joo, nosta minut ylös. Miten mä nostan? 4 paina pohjassa. No niin. Okei, me vielä alas ja jatketaan vielä. Eiköhän me pärjätä vielä yksi kiekka täällä. Mitä sä luulet? Ehkä joo. Kyllä ne kuolee, vaikka mä en kovin osaa tähän läkkää. Mä olen sinut sellainen hipfire-aja. Mikä joo? Sä annut lonkalta. Tala tähtäilemään turhaan. Apua. Nyt kuolin. Onko hätä? On, kuolin. Okei, no me jatkaa matkaa. Kato, taas. Säkä. Eikö mulla ole jatketa matkaa? Joo. Oi, hymme. Apua! Missä? Tappu.
Mikä? Tulehan mukaan ne. Minne? Tänne alas. No niin, sitten avataan hovi. Ovi. Jatkat vielä minun perässäni tänne. Sitten täällä avataan tuo piru juttu tuosta. Nyt meillä on sähköä päällä. Nyt zombia tulee vähän joka puolella tämmöllä varuudessa. Oi hemmetti! Kyllä sä pärjäät. Mä luotan suhun. Mutta kun sä kuolit, mun tuli paniikki. No sun pitää ainoastaan tappaa kaikki zombit. No ei oo mistä. Hyvin selvä, sentään saatiin voimat päälle nyt. Katoo. 35 zombia. Reilusti tuplat mitä äsken. Nei, no. Niin.